Lämpimästi tervetuloa verkoston kesäkirjeitä podcastin pariin. Luvassa on 7 kertaa, jossa pureudutaan Paavalin kirjeisiin Uudessa testamentissa. Nämä podcastit, niin kuin muukin verkostotoiminta, ylläpidetään lahjoitusvaroin. Jos sä haluaisit tulla mukaan tukemaan meitä, suuntaappa osoitteeseen verkosto.net/lahjoita. Sieltä löydät tarkemmat tiedot niin yksittäislahjoitusten kuin kuukausilahjoitustenkin tekemiseen. Olipa sun mahdollisuus osallistua millä summalla tahansa, se on merkityksellinen ja kiitos siitä. Mutta nyt päivän kirjeen pariin. Lämpimästi tervetuloa mukaan verkoston kesäpodcast-lähetykseen. Näissä kesäpodcasteissa me käydään läpi Paavalin kirjoittamia kirjeitä. Ja tänään mun kanssa on Kuljun Emil istumassa täällä kirkolla ja mun nimi on Hartikaisen Riikka. Ja tänään ollaan kolossalaiskirjeen tekstin äärellä. Katsotaan, mitä ajatuksia siitä on Emilille syntynyt. Lähdetään eteenpäin yhteisellä rukouksella ja saadaan siunata tämä yhteinen hetki. Rukoillaan. Kiitos rakastava Isä siitä, että saadaan olla sun iankaikkisen sanan äärellä. Rukoillaan sitä, että se saa olla puhuttelemassa meitä jokaista ja tehdä työtä meissä. Kiitos siitä, että sä tänäänkin tässä arjessa ja kesän keskellä oot meitä jokaista kohtaamassa. Pyydetään, että meidän sydämet saisi olla avoimena sille, mitä sä tahdot puhua ja meissä tehdä. Yhdessä rukoillaan vielä Isä meidän, joka olet taivaassa. Pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Ja Isä, me kiitetään siitä, että saadaan yhdessä käydä kolossalaiskirjeen pariin. Ja kiitetään, että sä olet täällä meidän kanssa. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Aamen. Emil, mitä löytöjä kolossalaiskirjeestä on tullut? No kolossalaiskirje. Mielenkiintoinen kirje vähän tämmöinen kristuskirje. Se on niinku Kristusta täynnä, mikä on tietenkin hyvä asia. Se on niinku puhuu paljon Kristuksesta, yhteydestä Kristukseen ja sitten siitä niinku Kristuksen luomasta yhteydestä toisiimme. Kolossa oli sellainen kaupunki, että se oli tuossa ihan Laodikean ja Hierapoliksen vieressä. Samassa laaksossa ne mainitaan tässä kirjeessä. Kolossa oli näistä niin kuin pienin. Kaikissa kolmessa kaupungissa asui kirjeen kirjoittamisajankohtainen juutalaisia. Heillä oli myös omat seurakunnat kaikissa näissä kaupungeissa. Nyt tässä on niin kuin epäily, että tässä on niin kuin monissa muissakin paikoissa, niin sitten mennyt vähän niin kuin puurot ja vellit sekaisin Kolossassa myös. Siellä olisi vähän tämä niin kuin juutalainen oppi ja kristillinen oppi mennyt sekaisin ja on alkanut tulee niin kuin vaatimusta siitä, että kaikkien kristittyjen tarvitsisi noudattaa juutalaisia ohjeita. Nyt sitten Paavali tykittää sinne kirjeen, joka on täynnä Kristusta näin. Kolossa tuhoutui tuossa 60-luvulla vahvassa maanjäristyksessä ja sitä ei koskaan rakennettu uudestaan, niin se puhuisi tietenkin sitten vahvasti sen puolesta, että kirje on kirjoitettu ennen sitä. Mm. Ja Paavali ei itse koskaan käynyt Kolossassa, hän ei päässyt sinne, mutta siellä oli sitten tämmöinen kaveri kuin Epafras, josta tässä kirjassakin mainitaan. Ja se on sitten mitä ilmeisimmin ollut tämän seurakunnan
perustaja Kolossassa. Kolossalaiskirje koostuu 4 luvusta. Ensimmäinen luku on tämmöinen niin kuin Kristuksen ylistysluku. Eli siinä on tämä kuuluisa myös tämmöinen niin kuin Kristuksen ylistys, niin kuin tällainen teksti tai kohta tässä ekan luvun jakeet 15-20. Ja tämä on niin kuin hauskaa näissä Paavalin kirjeissä, että Paavali niin kuin vaihtelee sitä, että välillä ollaan niin kuin hurmosmaisessa tilassa, ylistetään Kristusta niin kuin, hienoilla sanoilla ja sitten hypätäänkin toiseen kohtaan, missä puhutellaan niin kuin jotain tai puhutaan hirveän konkreettisia asioita ja puhutellaan ehkä jotain seurakunnan henkilöitä nimeltä ja annetaan hirveän käytännön läheisiä ohjeita ja näin. Mutta tosiaan eka luku on tämmöinen Kristuksen ylistysluku. Ja siinä puhutaan, että Kristus on kaiken keskiössä maailmassa. Hänen kauttaan hänessä elämä on alusta loppuun. Hänessä ikään kuin elämä saa merkityksen, tarkoituksen. Ja hänessä niin kuin kaikki asiat ikään kuin käy järkeä. Ja minulla on niin kuin puhutellut C.S. Lewisin sanoma tämä fraasi, että Jumalaa voisi verrata niin kuin aurinkoon. Et minkä takia me uskotaan aurinkoon? Ei siksi, että me nähdään se joka aamu. Ei pelkästään siksi, että me nähdään se joka aamu, vaan myös se, että sen valossa me nähdään niin kuin kaikki muu. Et sen valossa ikään kuin kaikki muu käy järkeen. Jotenkin, että pimeässähän niin kuin moni asia vääristyy. Pimeässä alkaa pelottamaan, pimeässä ei näe. Pimeässä arviointikyky heikkenee ja kaikki näin, mutta sitten kun tulee auringon valo ja valo yleisestikin, niin kaikki alkaa jotenkin toimimaan paremmin ja näin. Ja vähän sama mä ajattelen, että Kristus tuo mukanaan selkeyden, asiat toimii, asiat yhtäkkiä saa merkityksen ja näin. Sitten kakkosluvussa puhutaan yhteydestä Kristukseen ja nimenomaan yhteydestä Kristuksen kautta myös toisiin ihmisiin. Yhteys on tapetilla ollut kristikunnan niin kuin alusta tähän päivään saakka ja siitä puhutaan paljon, puhutaan siitä, että no, kuinka kauan voidaan olla niin kuin yhteydessä, kuinka kauan niin kuin meillä on vaikka perusteita olla saman katon alla. Näin. Mitä sä ajattelet, mitä yhteys vaatii meiltä ja muilta? Kyllä siinä yhteyden perustalla on jotain suurempaa kuin ihminen, varsinkin nyt jos puhutaan vielä tästä seurakuntakontekstista. Ja tuntuu, että se, niin kuin Paavali useammassakin kirjeessä itse asiassa tähän yhteyteen liittyen niin viittaa moneenkin eri tekijään. Varmaan siinä keskiössä on itse asiassa, taisi olla filippiläiskirjassa, hän puhuu hengen ykseydestä, hengen yhteydestä ja jotenkin ajatus siitä, että jotenkin se mikä meitä yhdistää niin kuin Jumalan lapsina jotenkin siinä, niin kuin, siinä kaikessa, niin se on paljon suurempaa kuin sitten taas ne yksittäiset mielipiteet tai jotenkin niin kuin näkökulmat. Ja sitten taas toisaalta mä ajattelen, että kyllä se, mikä on tosi keskiössä, siinä on myös niin kuin se rakkaus ja kunnioittaminen, mistä toki Paavali siitäkin puhuu. Mutta että jotenkin se, että jollain lailla kun niin kuin niille perustuksille rakennetaan, niin mä ajattelen, että siitä voi syntyä myös jotain semmoista niin kuin yhteyttä, joka ei murene heti sit ensimmäisen eriävän mielipiteen tullessa, vaikka nekin on totta kai aitoja. Ja mä ajattelen, että meillä pitääkin olla vapaus myös ajatella asioista eri tavalla. Mutta jollain lailla se, että jos se yhteys rakentuu vaan siihen, että me ollaan samanmielisiä kaikista asioista, niin se on hyvin murentuvaa sitten siinä vaiheessa, kun sitä yhteistä pintaa ei välttämättä sitten siinä niin kuin ajattelussa ehkä löydykään. Mutta sitten kun se on rakennettu sinne jonnekin syvemmälle, niin sitten niissä mielipideeroissakin on mahdollista kuitenkin löytää yhteyttä. Niin, siellä missä 2 tai 3 on koossa minun nimessä, niin siellä on 2 tai 3 eriävää teologista mielipidettä. Niin, se on hyvin todennäköistä, että näin se menee. Joo.
Ja mä ajattelen, että myös niin kuin, meillähän on vähän se juttu kristittyyn, että mehän ei niin kuin seurata mitään filosofiaa, vaan me seurataan Kristusta. Mm. Jeesukselta, kun kysytään niin kuin tietä, niin hän sanoo, että minä olen tietoutuus ja elämä. Mm. Ei, että niin kuin, tässä on nyt tämä opetuspaketti, minkä olen antanut teille, että käykää se läpi ja sitten kun saatte sen tsekattua, niin sitten alkaa matka. Niin mä ajattelen, että niin kun seuraa persoonaa, henkilöä, niin se on hirveän erilaista kuin filosofian seuraaminen. Mm. Koska niin kun filosofian seuraamista tulee sitten hirveän helppo. Ja mihin kristityskin menee niin tosi nopeasti se, että otetaan ne oppilauselmat ja sitten aletaan niin vertailemaan niitä. Ja mä ajattelin jossain määrin, se on tietenkin pakollistakin silleen, että ei nyt, niin kuin Kolossassa oli ilmeisesti jo monessa paikassa, alkuseurakunnassa oli mennyt puhdet velit sekaisin vaikka juutalaisen opin kanssa. Ja näin. Mutta sitten kuitenkin se pohja on siellä se, että me seurataan Kristusta, me seurataan Jeesusta, eikä niin kuin, ensisijaisesti Jeesusta, eikä ensisijaisesti niin kuin sitä filosofiaa. Mm. Niin, että jokin meitä yhdistää ja se on Kristus. Ehdottomasti. Ja mä ajattelin, siinä on myös se kauneus jotenkin siinä yhteydessä ja ykseydessä, just jotenkin se, että huolimatta niistä erilaisuuksista, niin meillä on se, mikä yhdistää Kristus itse. Ja mä ajattelin, että niin kuin tavallista perhettäkin, että onhan niin kuin ihan missä tahansa tavallisessa perheessä kaikki perheenjäsenet on omanlaisia monesti omine ajatuksine ja saattaa olla hyvinkin erilaisia näkökulmia ja mielipiteitä, mutta jotenkin se on kuitenkin niinku se ikään kuin eihän tavallisenkaan perheen se yhteys ja ykseys rakennu vaan sille, että joka ikinen lapsi siinä huushollissa on samaa mieltä ja sitten jos se ei ole, niin ei ole tulemista enää yhteiseen, yhteiseen yhteyteen, vaan että jotenkin se, mä ajattelin, että siinä on myös sen niinku, myös tavallaan seurakuntaruumiina niin, tai Kristuksen ruumiina se kauneus, että nimenomaan niin kuin, että me voidaan olla yhtä huolimatta siitä, että me ollaan erilaisia. Ja useinhan se niin kuin, ehkä saattaa vähän vääristyä, kun puhutaan niin paljon yhteydestä ja puhutaan siitä, että okei, mikä meitä yhdistää, mikä meitä erottaa. Niin kyllähän jos me puhutaan pelkästään noista asioista, niin kyllähän me löydetään ne erot ja kyllähän me saadaan niistä riitaa aikaiseksi. Mutta jos me osattaisiin kääntää katseemme siihen, että okei, meillä on yhteinen tehtävä, meillä on yhteinen missio, jonka itse Jeesus on meille antanut, menkää kaikkeen maailmaan. Ja näin, niin jos me nyt siitä voidaan olla samaa mieltä, että meillä on nyt tämä tehtävä, meidät on lähetetty, meillä on missio, niin usein se, niin kun ne mielipideerot ja ne asiat, mitkä meitä erottaa, jää aika nopeasti taka-alalle, kun me lähdetään maailmaan, me lähdetään auttamaan ihmisiä, me lähdetään kertomaan evankeliumia, niin ei se ehkä sitten siinä niin kuin samalla tavalla tule esiin. Siinä ei ole samalla tavalla aikaa olla toistemme kurkuissa sitten kiinni. Mutta tässä kakkosluvussa puhutaan vielä niin kuin juurtumisesta Jeesukseen, jotenkin niin kuin juurien rakentaminen syvälle Jeesukseen, Jeesuksen opetuksiin, Jeesuksen kanssa suhteeseen, niin että se ei olisi Se ei olisi vaan semmoinen niin kuin hyvän päivän tuttava suhde, vaan Paavali jotenkin haluaa painottaa selkeästi sitä myös, että rakennetaan elämän juuret Jeesukseen syvälle. Ja mitä se tarkoittaa? No varmaan montakin asiaa, mutta mä ajattelen, että se tarkoittaa sitä, että rakentaa juuret anteeksiantamukseen, armoon, rakkauteen. Ja esimerkiksi ihan konkreettisesti, jos puhutaan, niin vaikka sellaiseen asiaan, että me sitoudutaan uskomaan aina muista ihmisistä hyvää sen sijaan, että me alettaisiin niin kuin uskomaan muista ihmisistä pahaa tai puhumaan toisista ihmisistä pahaa, mistä Paavali muuten myös puhuu tässä kirjassa, mikä on varmaan menee aika pitkälle sekin haaste ja ongelma, että siellä missä kaksi tai kolme on koossa minun nimestä, niin neljännestä puhutaan pahaa. Että se valitettavasti usein taitaa olla. Niin, kyllä. Se ei ole aina helpporasti. Mm. Mutta mä ajattelen, että se, että me rakennetaan juuret syvälle Kristukseen, se tarkoittaa myös sitä, että me rakennetaan juuret anteeksiantamukseen, armoon, rakkauteen ja toisten kunnioittamiseen. No sitten kolmas luku. Tässä mennään konkretiaan. Eli ensimmäiset kaksi lukua
pyöritään tällaisella niin kuin teoriatasolla ja näin. Sitten kolmannessa Paavali pamauttaa niin kuin suoraan kehotuksien pariin. Sitten mennään niin kuin tähän niin kuin, että hei, et nyt niin kuin, rivit suoriksi ja hommat ruotuun, että et, ei meitä ole kutsuttu niin kuin siihen, että me kuunnellaan jokaista impulssiamme ja toimitaan aina niiden mukaan, vaan meidät on kutsuttu tavoittelemaan korkeampaa hyvää. Mm. Meidät on kutsuttu hylkäämään itsekkyys ja omaksumaan rakkaus. Meidät on kutsuttu kuolemaan itsellemme ja elämään toisillemme. Meidät on kutsuttu lopettamaan valehtelu ja pahan puhuminen ja jättää pois niin kuin silmistä se, mikä erottaa meitä, ja nähdä toisessa se hyvä, mikä hänessä on. Omalle egolle kuoleminen, niin sanotusti. Mm. Mitä sä ajattelet tästä? Onko sä kuollut omalle egollesi? Joo, kinkkinen kysymys. Mä ajattelen, että se semmoinen jotenkin oikeanlainen elämä tai se elämä, mihin Jumala meitä kutsuu, niin se on varmasti myös läpi elämän kulkeva haaste, jossa me kaikki saadaan olla mukana. Ja jotenkin se, että vaikka me niin kuin arjessa ja elämän varrella törmätään niihin tilanteisiin, että me tajutaan, että ouch, että nyt ei tainnut mennä ihan maaliin joku vaikka näistä kehotuksista omassa arjessa, niin mä ajattelen, että silti jotenkin ne antaa meille just niitä niin kuin elämän suuntaviivoja, että heitä on se, mitä kohti niin kuin tavoitellaan. Yhtä lailla kuin sanat jollekin pienelle lapselle elämän ohjeita, että kuinka toimia kavereiden kanssa tai ylipäätänsä semmoista niin kuin hyvän elämän sääntöjä, niin totta kai tulee vastaan niitä tilanteita, että aina ne ei toteudu, mutta jotenkin se, että jos ei niitä, että vaikka me välillä epäonnistutaan, niin eihän me lapsen kanssa tehdä niin, että me todetaan, että no sä kuitenkin epäonnistut, että en mä anna sulle mitään, en mä anna mitään sääntöjä sulle, kun et sä kuitenkaan niitä niin kuin pysty täydellisesti noudattaa, että ei, eihän se mene niin, vaan pikemminkin se, että jollain lailla ne osoittaa oikeaan suuntaan ja uudestaan silloinkin, kun me huomataan, että me ei aina kyetä niin kuin täyttämään 100% niitä tavoitteita, niin silti me saadaan olla menossa siihen oikeaan suuntaan ja tavoitella sitä, mikä on hyvää, ja just niin kuin rakentaa niitä juuria myös sinne syvemmälle, niin kuin mistä sä just puhuit, en ole aina onnistunut. Okay. Näissä, tämä voi tulla yllätyksenä, mutta kyllä tämän vähän. Niin, kyllä, mutta minäkin olen epätäydellinen. Joo. Mutta just se, että se, Et mä ajattelen, että ne ei niinku sulje pois toisiaan jotenkin se meidän inhimillisyys ja samalla kuitenkin se, että et me ollaan saatu niinku jalokutsu ikään kuin jotenkin elää sitä hyvää elämää. Niinpä, kyllä vaan. Paavali antaa myös tämmöisen niinku ohjeen tässä kolmos luvussa, että niinku ikään kuin tämmöinen viisauden vaaliminen, viisauden kulttuurin vaaliminen jotenkin, että Pauli tätä niin kuin sanoi jotenkin näin, että opettakaa toisianne aina kaikessa viisaudessa ja tai opastakaa ja näin. Ja mä ajattelin, että semmoinen niin kuin, itsensä ja seurakunnan liottaminen ja marinoiminen sekä Jumalan sanassa että toisaalta rakkaudessa, se niin kuin, se on kyllä niin kuin aika niin kuin korkea tavoite. Mm. Miten sitä pystyisi niin kuin omassa elämässä jotenkin liottaan itsensä Jumalan sanassa ja rakkaudessa vaikka yhtä tehokkaasti kuin Instagram Reelsissä tai TikTokissa, ja näin. Mut korkeita tavoitteita Paavali tässä latelee, varmasti tietää hyvin, että ei niihin ihan kaikkiin päästä, mutta ikään kuin antaen sellaisen niin kuin tähtäyspisteen, mitä kohti lähtee. Just näin. Sitten viimeisessä luvussa tulee sitten nämä rukouskehoitukset ja terveiset, eli kehoitus sinnikkääseen jatkuvaan rukoukseen ja terveiset. Sehän on niin kuin pitkä perinne myös, ja varsinkin tuolloin, kun
ei ollut WhatsAppia ja näin, niin sieltä tulee terveisiä sitten itse kullekin ja itse kultakin, että täällä ollaan ja hyvissä voimissa ja näin. Ja sitten Paavali tietenkin siis vitsien rakastajana täytyy noterata, että Paavalihan heittää niin kuin mielettömän bangerin vitsin tähän kolossalaiskirjan loppuun. Ihan siis niin kuin Dankin meemivitsin, että siis siellä on tämmöinen kaveri kuin Onesimus, jonka Paavali lähettää niin kuin Kolossaan. Ja Paavali kuvaa häntä niin kuin uskollisena veljenä. Ja sehän on nyt hauskaa tietenkin, koska Onesimos-sana tarkoittaa uskollista. Niin se voi mennä meiltä vähän ohi, mutta kyllä sitä niin kuin, mä ajattelen, että tällaisessa niin kuin, huumorissa on, niin kuin, siellä on vahvat juuret niin kuin, tänne Uuden testamentin aikaan ja kauemminkin. Ja jatketaan sitä perinnettä. Mulla on sulle kysymys. Tämä on vähän vitsi. Mutta mä oon itse keksinyt. Tämä jännittää nyt. Joo. Että jos on niinku pappi viereisestä seurakunnasta, joka pyydetään meidän seurakuntaan, ja hän on sitten meidän seurakunnasta niinku lainassa, ja sitten hän puhuu tälleen tosi tuomitsevasti, tosi niinku lakihenkisesti, niin miten häntä voisi kuvata? Mä oon ehkä kuullut tämän, mutta mä muistan, että tämä oli hyvä vitsi. Okay. Tai tämä oli tämmöinen oivaltava, mutta okay. Sä ehkä haluat kertoa meille vastaukseen. Joo, eli hän on siis lainalla. Joo, kyllä. Tämä oli vähän tämmöinen vastaavanlainen vitsi kyllä. Joo, sieltä tuli Paavalilta tämmöinen dad joke. Kyllä. Kyllä vaan. Mutta on jotenkin musta just nämä tällaiset, niin kuin, ylipäätänsä nämä terveiset ja just tämmöiset kommentit, musta hienolla tavalla kuvastaa sitä, että miten nämä kirjat on tehty aitoon tilanteeseen. Ja jotenkin se, niin kuin, että ne on niin kuin elämänmakuisia, että ne ei ole tyhjiössä syntyneitä. Ja jotenkin jokaisessa kirjeessä on hienolla tavalla nähtävissä just semmoisia niin kuin välähdyksiä jotenkin siitä sen ajan elämästä ja niistä ihmisistä. Että. Mut kolossalaiskirje puhuu yhteydestä ja yhteyshän ei vaan synny, se luodaan, se vaatii kompromissia, se vaatii toisten kunnioittamista, se vaatii anteeksiantoa. Mä ajattelen, tähän meitä kutsutaan siinä, missä paholaisen nimessäkin on tämä erilleen heittäjä Diabolos. Hän haluaa heittää meitä erilleen, Jumala haluaa tuoda meitä yhteen. Ja mä ajattelen, siihen Paavali kutsui kolossalaisia, siihen edelleen kolossalaiskirje kutsuu meitä ja siihen me saadaan myös kutsua toisiamme sen eteen tehdä töitä. Yhteys Kristuksessa, yhteys Kristukseen. Se on, mä ajattelen, kolossalaiskirjan yksi ihan ydinviestejä. Tämä on juurikin näin. Ja kiitos, että tämä oli hyviä ajatuksia, hyviä oivalluksia. Haluatko sinä johdattaa meitä vielä rukouksia tähän? Tehdään näin. Rakas Jeesus, pyydetään, auta meitä olemaan yhtä. On niin paljon asioita, jotka meitä erottaa, jotka vie eri puraan, jotka saa ajamaan meidät sellaisen tilanteesta näyttää, että yhteyden synty on mahdotonta. Pyydetään, tule Pyhä Henki, tule tuomaan yhteyttä, rakkautta, näkökykyä toisen silmin ja anna meille myös tahto ja viisaus hakea yhteyttä toistemme kanssa sun nimessä. Aamen. Aamen. Tätä hyvä rukoilla. Sun on mahdollisuus olla kulkemassa tätä yhteistä matkaa myös kesällä meidän kanssa. Kesämessut on monelta osin tauolla tässä kesäkuun lopussa ja heinäkuussa, ja sen takia meidän kolehtituotot on myös vähenemään päin kesällä. Ja kutsutaankin sinua yhteisesti tulemaan mukaan tukemaan meitä taloudellisesti. Jos koet, että haluat olla tätä matkaa kulkemassa myös tässä muodossa meidän kanssa, niin sinun on mahdollista olla lahjoittamassa mobiilepeillä. Se on yksi tapa. Numero on 86928. Ja sen lisäksi verkosto.net kautta lahjoita sivulta löytyy tilitiedot, jos koet, että haluat olla mukana verkkopankkilahjoituksen kautta.
Jumala sun lahjasi siunatkoon. Kesäpodcastit jatkuu vielä edelleenkin. Ne on joka viikko ilmestymässä tässä kesän ajan. Munkkiniemessä sunnuntaisin kello 18 on livenä messut. Ja sitten sen lisäksi vielä elokuussa on alkamassa sitten livemessut myös muualla. Ja samoin online-striimit starttaa sitten elokuun puolella. Nyt saadaan vielä yhdessä rukoilla itsemme ja toinen toisemme ylle Herran siunauksen. Tehdään se me muodossa. Herra, siunaa meitä ja varjele meitä. Herra, kirkasta kasvosi meille ja ole meille armollinen. Herra, käännä kasvosi meidän puoleemme ja anna meille sinun rauhasi. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Kiitos siitä, että olit mukana seuraamassa ja siunausta viikkoon.